tuolla puolella systeemi, eli eihän tämä pelkällä kaasulla ruvia käymään niin koskaan tämä vehe tällä muutoksella, vaan sinne tuloa imuilmapalikki, tuloa tällainen palikka. Tuota me ollaan pistetty ampiaisen pesäksi tuo mötikkä ja sinne tuloa kaasujohteet sitten paineensäätimiltä ja säiliöiltä ja se johdetaan tuonne pesähän sitten se kaasu ja se menee imuilman kautta, ahtimen kautta moottoriin ja sitten siihen tuloa rinnalle erillinen moottorin ohjain tai tämän kaasujärjestelmän ohjain, hoitaa sitten sen puolen, että paljon kaasua menee ja mihin tilanteeseen kuinka ja sen tueksi tuloa lämpötila-anturit, kierroslukuanturit, kaasuvolkimen asentotieto, YMS, eli... Nyt kun on sähköinen järjestelmä, niin se on kohtalaisen helppo myöskin rakentaa, kun... Joo, kyllä, että tämän kanssa meillä nyt, mitä tässä itse asiassa justiin pähkäiltiin, niin tuli ongelmaksi sellainen, mikä ei nyt ennemmin vielä näissä ole tullut, että täällähän on nyt kaasuvolkimen tieto on esimerkiksi kahden eri johtosarjan päässä, eli meidän täytyy keksiä konsti, millä me saadaan yhdistettyä se, jotta se pelaa sekä jalka- että käsikaasulla tämä touhu, niin... Mutta tällaisia pieniä sovittamisia, jotta eiköhän me siihen joku, jos ei muuta, niin sitten me yhdistetään mekaanisesti.